Moi, ja tervetuloa Cocktailin pari. Tänään meillä kuinkaista tehdään italialainen latte. Tämä on, jos tykkäät sambukasta, jos tykkäät valkovenäläisistä, sä rakastat tätä. Tässä on hyvin täyteläinen, puolipitkä drinkki ja maistuu uskomattomalta. Hei, katsotaan mitä siinä tulee. Eli Molinarin kahvilikööri. Tässä on siis sambuka pohjainen, eli molina, tässä on molinaari sambukaa. Sama pohja ja sitten on kahvilla, 100% arabika kahvilla maustettu. Tämä on hyvin täyteläinen kahvilikööri. Ja tämä on kaikki kuin siirappia, tosi sokeripitoista. Ja tämä on nyt toki ongelma ehkä saatavuus yksittäisen kuluttajalle, mutta jos teille löydy kotoa, totta kai käyttäkää normaalia sambukaa ja kahlua, kahvilikööriä. Niin näistä voi tehdä semmoisen niin kuin 50-50 suhteen, niin sanon aika lähelle tätä. Eli tässä on siis 36-pinnanen kahvilikööri, jossa anis maistuu taustalla tosi vahvasti, tosi hyvä. Sitten kermaa, mulla on vispikermaa tai kuohukermaa, maitoa. Sekä mä käytän nyt koristeluun pikkusen tästä bourbon vaniljaa suoran myllystä. Ja tää on totta kai ravistettu drinkki. Ja mä oon tämmönen internetin paha poika, niin mä teen laittoman drinkin, mä teen viilasentille. Mutta töissä jos olet, niin tee se toki 4:llä. Se hyvä nyrkkisääntö tähän on 1-1-2 osaa. Eli mä käytän 5 senttiä molinaria, mutta eihän se nyt samalla kuin tässä on. Tää kahvilikööriä. Hitaasti valuu niin sokeria paljon. Oi, jopa vähän liikaakin. Mä oon niin paha poika, että mä läikytän jopa pöydälle. Sitten 5 senttiä kermaa. Ja 10 senttiä maitoa. Toki lasin koosta riippuen voitte tehdä pienemmillä määrillä. Tämmönen, ootte ehkä jossain koktaavaarissa nähdäkö tämmöisiä lasia, niin nää vetää just hyvin tän 5-5 ja 10. Sitten shakeataan. Mistään kevyestä drinkistähän tässä ei ole kyse todellakaan. Nopea shake. Sitten voidaan kaataa kaikki suoraan lasiin. Jäineen kaikki ne. Noin. Lopuksi kokostillaan meidän bourbon vaniljaa. Ja siitä. Mulla ei nyt mustia pillejä, eli käytetään vaaleanpunaista. Yksi italialainen latte. Pitkähkö täyteläinen anis kahvipohjainen drinkki. Kiitos. Täytyy sanoa, että jos vertaa kahlua, on totta kai ihan eri tyylinen, mutta jos ei löydy tuota molinaa, niin tehkää ihmeessä. Ihan perus sambukaan, Luxardo on varmaan toinen suuri valmistaja, ja sitten kahvilikööriä, niin käyttäkää 2,5 tai 2,2, miten haluttekaan. Joo, mikään Weight Watchers-trikki tämä ei sitten kyllä ole, mutta siitä. Nami maiskis.